Jumalan rauhaa. Minusta välillä tuntuu siltä, että itse henkilökohtaisesti voisin olla hiljaa ja olla puhumatta, mutta yhtäkkiä kun Jumala laskee sydämelle sanansa, niin en voi olla puhumatta. Ja nyt luin Jeremian kirjaa ja se jotenkin kosketti niin voimakkaasti, että mitä on olla Jumala-ihminen, mitä on olla profeetta ajassansa. Ja tämä profeetta Jeremia oli kyllä profeetta niin kuin isolla kirjaimella. Ja siinä on muutamia kohtia. Mäpä luen täältä Jeremian kirje 23. luku Jeesuksen nimessä. Voi paimenia, jotka hukuttavat ja hajottavat minun laitumeni lampaat, sanoo Herra. Sen tähden näin sanoo Herra Israelin Jumala paimenista, jotka kaitsevat minun kansani. Te olette hajottaneet minun lampaani ja karkoittaneet ne pois, ettekä ole pitäneet niistä huolta. Katso, minä pidän huolen teidän pahan tekojenne rankaisemisesta, sanoo Herra. Ja minä kokoan lampaitteni tähteet kaikista maista, joihin olen ne karkoittanut, ja tuon ne takaisin laitumelleen, ja ne ovat hedelmälliset ja lisääntyvät. Ja minä herätän heille paimenia, ja ne kaitsevat heitä. Eivät he enää pelkää, eivätkä säiky, eikä heistä yhtäkään puutu, sanoo Herra. Ja katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä herätän Daavidille vanhurskaan Vesan. Hän on hallitseva kuninkaana ja menestyvä, ja hän on tekevä oikeuden ja vanhurskauden maassa. Hänen päivinänsä pelastetaan Juuda ja Israel asuu turvassa, ja tämä on hänen nimensä, jolla häntä kutsutaan. Herra on meidän vanhurskautemme. Sen tähden katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin ei enää sanota niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta, vaan niin totta kuin Herra elää, joka johdatti ja toi Israelin heimon jälkeläiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin minä olin heidät karkoittanut, ja niin he saavat asua omassa maassansa. Ensinnäkin ajatus, että Jumala kutsuu niin kuin profeetoiksi ja paimeniksi ihmisiä meidänkin ajan keskellä samalla tavalla kuin Jeremian aikana. Ja paimenen tehtävä ja Jumalan sanan julistajan tehtävä on paimentaa sitä laumaa. Hesekielin kirjassa sanotaan, että te olette paimentaneet itseänne, kun teidän olisi pitänyt paimentaa sitä laumaa. Se on niin kuin tämän päivän ongelma hirveän pitkälle valitettavasti, että niin kuin paimenet, jotka on kutsuttu paimentamaan laumaa, ne paimentaa itseänsä, eivät paimenna niitä lampaita, jotka Jumala on antanut heille paimennettavaksi. Mutta Jumala on luvannut herättää niin kuin paimenia, jotka on hänen mielensä mukaisia paimenia. Ja sitten kaikista suurin paimen on se Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka tuli maailmaan meidän syntiimme tähden, hän on se oikea paimen, todellinen paimen, Jumalan sydämen mukainen paimen, joka välittää lampaista, joka rakastaa lampaita, joka pitää huolen niistä lampaista. Ja Jeesus on tänä päivänä se ylimmäinen lammasten paimen. Hän on valmis meitä paimentamaan joka ainoa. Ja tämä mielenkiintoista, tämä profeetta Jeremian puhe, tämä on käytännössä joka luvusta löytyy niin ihmeellisiä asioita, mitä hän kertoo. 3000 vuotta sitten elänyt mies, Jumalan mies. Ja tämä on mielenkiintoista, että hän sanoo täällä jae 7-8, että ei enää sanota, että niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta, vaan sanotaan, niin totta kuin Herra elää, joka johdatti ja toi Israelin heimon jälkeläiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin minä olin heidät karkoittanut, ja niin he saavat asua omassa maassansa. Nyt me eletään sitä aikaa, kun Israelin kansalle on tapahtunut jo suuri ihme silloin vuonna 1948, kun Israel itsenäistyi, ja sitä niin kuin ajateltiin, se ei koskaan voi toteutua eikä tapahtua, kun
koko Israelin maa, luvattu maa, oli pakanain tallottavana. Mutta profeetta Jeremia ja moni muu profeetta Raamatussa sanoo, että Jumala ensin niin kuin hajottaa israelilaiset, juutalaiset syntiensä tähden pois sieltä luvatusta maasta. Mutta sitten lopun aikana, juuri ennen Jeesuksen Kristuksen toista tulemista, takaisinpaluuta kuninkaana, niin Jumala johdattaa Israelin kansan takaisin Israelin maalle pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista. Nyt me ollaan näkemässä sitä muuttoliikettä vuonna joskus 2004, muistaakseni kävin Israelissa. Siellä oli silloin 5,5 miljoonaa asukasta silloin vuonna 2004. Nyt kun 2 vuotta sitten kävin siellä, niin oli 9,5 miljoonaa. Eli lähes kaksinkertaistunut on Israelin kansan lukumäärä tuossa lyhyessä ajassa. Ja koko ajan tulee lisää, ja Raamattu sanoo, että he palaavat takaisin. Ja Raamattu kuvaa jopa, että he lentävät niin kuin kyyhkyset lakkoihinsa, kun ne tulee takaisin. Eli tullaan lentokoneella. Ja se on mielenkiintoista. Ja sitten Raamattu profetoi, että heitä tulee niin paljon, että ei ole enää tilaa maassa. Nythän siellä on jo niin kuin ahtautta siellä Israelissa. Nämä on lopuajan merkkejä. Israelin kansahan on tällä hetkellä, niin kuin Paavali kirjoittaa, että se on niin kuin pakana kansa, joka on hylännyt Messiaansa, mutta lopussa sitten, kun Harmagedonin sota syttyy, kun Kookin ja Maakookin joukot hyökkää Harmagedoniin ja Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas, ketä siinä nyt en siihen puutu tarkemmin nyt, mutta siellä prässissä koko juutalainen kansa tulee pelastumaan. Tällä hetkellä he ovat paatumuksen tilassa, mutta roomalaiskirjassa Paavali sanoo, että ja niin koko Israel on pelastunut, kunnes pakanain täysiluku ensin on sisälle tullut. Eli nyt on meidän pakanain aika, jotka ollaan Israelin ulkopuolella, ja kun joku luku on täynnä, jonka Jumala on asettanut, kun viimeinen pakana pelastuu, mikä on siihen lukuun laskettu, niin koko Israel on pelastunut, koko Israel tulee uskoon. Mutta sitten tämä niin kuin profeetan kutsumus, niin täällä jae 20, tämä 23 luku. Eikä Herran viha asetu ennen kuin hän on toteuttanut ja täyttänyt sydämensä aivoitukset. Aikojen lopulla te tulette sen hyvin ymmärtämään. Tämä niin kuin mua pysäytti oikein, että aikojen lopulla. Kun ihminen, niin kuin Jumalan profeetta, niin kuin tämä Jeremia oli, kun hän oli niin kuin kohdallaan Jumalan edessä ja Jumalan henki sai häntä vallata, niin hänelle annettiin näkökyky, ei pelkästään johonkin lähimaastoon muutaman viikon takaa tai muutaman päivän päähän, mitä tapahtuu, vaan hän sanoi, että aikojen lopulla te tulette hyvin sen hyvin ymmärtämään, aikojen lopulla. Jumalan henki näytti Jeremialle ajat aikojen loppuun asti. Hän näki hyvin pitkälle. Jumala sanoikin, jae 23, olenko minä Jumala vain lyhyeltä matkalta, sanoo Herra. Enkö ole Jumala myöskin kaukaa? Kun ihminen on niin kuin Jumalan neuvottelussa lähellä Jumalaa, hän voi nähdä pitkän ajan päähän asioita niin kuin Jumalan hengessä. Sitten Jumala alkaa puhumaan vähän uhdesanoja niin kuin profeetoille. Minä, jae 25. Minä olen kuullut, mitä sanovat nuo profeetat, jotka ennustavat minun nimessäni valhetta sanoen. Minä olen nähnyt unta, olen nähnyt unta. Kuinka kauan? Mitä on mielessä noilla profeetoilla, jotka ennustavat valhetta, ennustavat oman sydämensä petosta? Aikovatko he unillaan, joita he kertovat toinen toisellensa, saattaa minun kansani unohtamaan minun nimeni? Niin kuin heidän isänsä ovat unohtaneet minun nimeni Baalin tähden. Ja
Tässä niin kuin minäkin niin kuin pysähyn, että Jumala on puhunut minulle unissa muutaman kerran, mutta mä oon aina ymmärtänyt sen, että Jumalan sana on kaikista tärkein opas ja ohjenuora meidän elämässä. Unet ei ole niin kuin se meidän ohjenuora eikä opas, vaan Jumalan tämä pyhä sana on se ohjenuora ja opas, että me pysytään oikealla tiellä. Se profeetta, jolla on uni, kertokoon unensa, mutta se, jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani uskollisesti. Mitä tekevät oljet jyvien seassa, sanoo Herra. Eli kuitenkin, vaikka Jumala puhuu unissakin, niin ne on niin kuin olkia jyvien seassa. Niiden arvoasteikko on niin paljon alempana, niin kuin Jumalan sana, ne unet, kuin mitä tämä pyhä Jumalan sana. Vaikka niilläkin on varmaan oma tehtävänsä, mutta ne on kuitenkin olkia vain. Eikö minun sanani ole niin kuin tuli, sanoo Herra, ja niin kuin vasara, joka kallion murtaa. Sinun valtava voima on Jumalan sanassa. Se Jumalan sana murtaa kallion, se sytyttää tuleen palaamaan, se on voimallinen. Katso, sen tähden minä käyn niiden profeettain kimppuun, sanoo Herra, jotka varastavat minun sanani toinen toiseltansa. Ja tätä mä oon nähnyt hirveän paljon, kun ihmiset, niin kuin saarnamiehet, kopioi toistensa tekstejä, puhuvat toistensa tekstejä. Eli eivät pysy niin kuin Jumalalta kysy tekstejä eikä saarnoja, vaan kopioivat. Ja vaikka raamattuopistotkin ovat hirviä hyviä, mutta se vie sen ytimen niin kuin uskovaisen ja saarnamiehen niin kuin sitä elämän tehtävästä, että hänelle opetetaan niin kuin semmoinen, kloonataan kaikki saarnamiehet samaan muottiin sillä tavalla, että ne ei enää etsi niin kuin Jumalalta sanaa, että Jumala, anna minulle sana nyt, niin kuin puhutaan, että semmoinen sana, joka tulee Herralta, niin kuin minä koen tänä aamuna, että tämä tuli Herralta, mitä minun pitää puhua, niin se on se sanamuoto siellä reema, eli se on semmoinen juuri tähän hetkeen tullut Jumalan sana. Että Jumala sanoo, että puhu tämä nyt, niin se on se sana Herralta. Ja tämä niin kuin tasapäistää se raamattuopisto opetus sillä tavalla, että ihmisistä tulee tasapäistetty ja ne puhuu justiin samoja tekstejä joka ainoassa seurakunnassa, kloonipastorit. Ja että minä käyn niiden profeettain kimppuun, sanoo Herra, jotka varastavat minun sanani toinen toiseltansa. Eli he ei etsi niin kuin Jumalalta sitä sanaa, vaan he etsivät sanaa toinen toiseltansa. Katso, minä käyn niiden profeettain kimppuun, sanoo Herra, jotka ottavat sanansa omalta kieleltään, mutta sanovat, se on Herran sana. Se on sitten se toinen, että niin kuin kuletaan semmoisen jotenkin niin kuin intuition vallassa ja mielikuvituksen vallassa ja sanotaan, että tämä on sana Jumalalta, vaikka se on vain oman mielikuvituksen tuotetta. Mutta Jumala ei tykkää siitä. Katso, minä käyn niiden kimppuun, jotka ennustavat valheunia, sanoo Herra, ja kertovat niitä ja eksyttävät minun kansani valheillansa ja kerskumisellansa, vaikka minä en ole heitä lähettänyt enkä käskenyt, ja vaikka heistä ei ole mitään hyötyä tälle kansalle, sanoo Herra. Ja kun tämä kansa tai profetta tai pappi sinulta kysyy sanoen, mikä on Herran ennustuksen kuorma, niin sanoo heille, mikä kuorma, teidät minä heitän pois. Eli Jumalan sanan ja Jumalan profeettana oleminen ei ole, niin kuin, se ei ole kuorma, eikä se saa olla kuorma, vaan se pitäisi olla ilo uskovaiselle saarnamiehelle, että saa kantaa sydämessään Jumalan sanaa, saa jakaa Jumalan sanaa ihmisille. Ja sitä minäkin koitan nyt tässäkin tehdä. Ja vielä yksi jae täältä, jae 22, Jumala sanoo, 21 oikeasti, minä en ole lähettänyt noita profeettoja, mutta silti he juoksevat. Minä en ole puhunut heille, mutta kuitenkin he ennustavat. Jos he olisivat seisoneet minun neuvotteluissani, niin he julistaisivat minun sanani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois heidän pahalta tieltään ja pahoista
teoistansa. Jumalan profeetan saarnamiehen tehtävä on julistaa Jumalan sana kokonaisena, ja se on se tärkein niin kuin tehtävä, julistaa Jumalan sanaa. Se Jumalan sana. Ja mä niin kuin ajattelin, kun mä luin tätä, nämä pari jaetta niin kuin mursi minua, että aikojen lopulla te tulette sen hyvin ymmärtämään, että kuinka Jumalan ihminen voi ymmärtää ja nähdä tämän ajan, jos hän seisoo Jumalan neuvotteluissa. Ja jos he olisivat seisoneet minun neuvotteluissani, minä ikään kuin näin ilmestyksenomaisesti sen niin kuin jos ajatellaan, että jossakin firmassa on johtajan palaveri ja siellä alaiset seisoo ojennuksessa kädet nätisti tai selän takana kunnioittavasti sen johtajan edessä, joka puhuu, että nyt tämä homma täytyy tehdä tällä tavalla ja oletko sinä siellä nyt tehnyt tämän ja miten tämä tehtävä on sujunut. Ja se on niin kuin neuvottelu, johtajan neuvottelu. Ja he työntekijät niin kuin kunnioittavasti seisoo siellä johtajansa edessä. Jos he olisivat seisoneet minun neuvotteluissani, niin mitä he tekisivät? He julistaisivat minun sanani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois heidän pahalta tieltään ja pahoista teostansa. Se on se Jumalan profeetan tehtävä, Jumalan sananjulistajan tehtävä. Anteeksi. Niin, että unet ei ole tärkein, vaan Jumalan sana on tärkein. Se on kuin tuli, se on kuin vasara. Ei saa varastaa sanaa toisen sydämeltä, kieltä, vaan etsiä se Jumalalta. Ja ei saa mielikuvitus sanoja Herran sanana julistaa, mitkä oman mielikuvituksen tuotetta on, vaan julistaa Jumalan sana semmoisena kuin on. Jumalan siunausta tähän päivään. Ja vielä haluan sanoa sen, että niin kuin hirviä voimakkaasti mua tuossa rukoillessa niin kuin valtasi Jumalan henki ja tuli oikein semmoinen voimakas rukous. En tiedä miksi se tuli, mutta se tuli hirviä voimakkaasti, että käänny Jumalan kansa, käänny Suomen kansa, käänny Suomen kansa. Jostakin syystä nyt minun täytyy saarnata sitä, että käänny Suomen kansa. Jostakin syystä, että nyt on aika kääntyä, nyt on aika tehdä parannus, kääntyä Jumalan puoleen, tunnustaa syntinsä ja tehdä parannus Jumalan edessä. Siunausta teidän päivänne. Aamen.